Tänään saatiin Helsingin konepajasektorin tuloksista nosturifirmat tuleva parivaljakko Cargotec Konecranes. Konecranes julkaisi tuloksensa aamulla ja Cargotec äsken tässä iltapäivästä. Jos ensin parilla sanalla Konecranes läpi, niin tuloslaskelman rivit aika lailla muutamien miljoonien päässä konsensusennusteista, eli ei mitään yllättävää. Mutta sitten tilauksissa mentiin tuommoiset 7,5% yli analyytikoiden konsensusennusteen, eli varsin hyvä tilauskertymä. Yhtiö kommentoi vähän, että komponentti- ja logistiikkahuolet paino tuota toimituskyvykkyyttä, mutta tämä olikin jo aika hyvin tiedossa, että näin tulee todennäköisesti käymään. No sitten tämä iltapäivän toinen tulos, eli Cargotec, niin ikään liikevaihto ja tuo tulos oli hyvinkin odotetunlaiset, mutta sitten tilauksissa nähtiin kyllä melkoinen paukku, kun melkein 1,3 miljardia kertyi tilauskertymää kaikkinensa, ja toi tarkoittaa semmoista 36% ylitystä Vararesearchin keräämään analyytikkokonsensukseen nähden, eli todella paljon odotuksia kovemmat tilaukset. Ja tässä on huomionarvosta myös se, että tilauskertymä oli todella kova luku kokonaisuutena, mutta se mitä se pitää sisällään on myös todella kovaa laatua, eli siellä on tällaisia Hiabin tilauksia sekä sitten Kalmarin mobile equipment laitteet, eli näitä satamanostimia, jotka on sitten Cargotecin tuoteportfolioista ne kaikkein parhaimman marginaalin omaavat, eli tilauskirjojen kannattavuus on erinomaisella tasolla. Cargotec niin ikään kommentoi, että komponentti- ja logistiikkahaasteet painavat, mutta äsken päättyneessä tulospuhelussa yhtiö kuitenkin kertoi, että viesti alihankkijoiden suunnasta on ollut sellaista, että loppuvuonna viimeisellä neljänneksellä arviolta tilanteen pitäisi näillä näkymin jo helpottaa, mutta Q3 tulee olemaan samanlaisia haasteita, joskin nuo haasteet oli myös Cargotecin kohdalla varsin odotettuja. Osakekurssireaktiot oli äsken yli 6% laskussa molemmat osakkeet, mikä on hieman erikoinen reaktio siihen nähden, että tällä hetkellä kysyntäympäristö on todella paljon odotuksia vahvempaa, etenkin Cargotecilla, ja yhtiöt kun ovat tietysti näillä näkymin menossa yhteen, niin tuon Cargotecin hyvän kysynnän vaikutukset pitäisi sitten valua luonnollisestikin myös Konecranesin puolelle.